สวัสดีจ้ามื้อนี้นมฟินแลนด์เพิ่นสิมาสอนภาษาซั่วหมีนะจ้าเนาะยอเฮ้ยตะนานอุปเตลลานฮึวินเปียนิโมโตอิสตาไทซานาสโตยาลาวซอมิซิสซาทูเลวิรเฮเตมุตนีนฮันนีตาทูเลโอเกียสซาเอลามัสซากินคุนออลลานเรซซุสซาโยเทนเอฮาตาเอกะตาตาอุเตตานีนโตซิสซานยานึตแคซิเทลลานซานาสโตยูโอมิสตาKring dym tarkoittaa sanaa juoma. Alkohol, my me, and go ho. Appelsiinimehu on nam som. Kaakka on go ka. Kahvi, ga fae. Hyvin paljon samanlaisuuksia englantiinkin joissain sanoissa. Kivennäisvesi, nam re, tai nam le. Limonadi on krym dym ong ong. Omenamehu on nam ap pön. Olut on hyvin tutusti bia. Not bia, but bia. Oletko tukka tämä? Bia. No, joskus, miksei, saunan jälkeen ja joskus vapaa-aikana muutenkin bia. Punaviini, vai dang. Tulee sanasta viini ja väri dang. Roseviini, vai gula. Sampanja, champagne. Samanlaisuutta jälleen sampanjaa. Tea, eli tee, on cha. Teepussi, cha ho. Valkoviini, vai kau. Tai sanassa kau tarkoittaa valkoinen. Vesi on nam. Viini vai. Chini on chin. Konjakki barandi. Di-sana viittaa hyvää. No, miksi ei? Konjakki on hyvää. Sampanja champagne. Viski on bistraa. No, japanilainen sake, ehkä sitä harvemmin tulee Taimaassa juotua, mutta lau sage. Sage viittaa sanaan sake. Ja vodka on vodkaa. Tai sitten paikallinen vodka lau kau. Onko tuttu? On hurjan makuista ja on sitä tullut joskus maisteltua. Ja kuten huomasitte, tässä käytin apuna sanakirjaa, mutta niinhän se on suomalaisen välillä käytetty. Kiitoksia teille. Muistakaa, subscribe Isan Finland ja sanaopit jatkuu tuonempana uudestaan. Hei hei.